biisi olisi hyvä. Sulla on talo, se eilen palo jou. Tän takia meidän täytyy tehdä videoideat. Tai sitten ehkä käsikirjoittaa ne myös. Se mitä Andreas kertoi sulle. Ei ikinä opita käsikirjoittaa. Joo, ei ikinä opeta. Itse siis jos se katsoo tämän videon. Andreas Tolonen, jos sä katot tätä, niin en osaa oikein selittää. Jos katsot tätä, niin se ohjelma oli vähän huono, koska minulla ei ole editointipalvelua. Mulla on. No sulla on, mutta no joo. Tää on mun puhelin ja kuvattaa tämä lähetän sulle, jos tää tulee YouTubeen julki. Jos tämä tulee YouTubeen julki, niin tää on editoitu mun. Niin Andreas Tolonen laittaa mulle Snappiin chati. Mitä sitten? En mä keksitä. Nyt kun on niinku joku live-lähetys, niin ei keksitä mitään. Tehdäänkö live-lähetys? Mä voin editoida tää minuutin pätkä. Joo. Noniin. Video loppu.